niin, nyt just tulin pyöräilemästä, en ole käynyt hengähtää vielä. Ihan just tulin pyöräilemästä. Ja laitetaan tästä vähän valoja päälle. Noin. En ole kauaa kerinyt hengähtää tässä. Vessassa kerkisin, käväsin vessassa ja silti on tässä pyöräilemästä. Joo, pyöräilemästä. Ja en kerinyt hirveästi GoPro-takan lataamaan. Akkuakaan siihen ja en tiedä mitä se on kuvannut sitten, mitä GoPro on kuvannut, kun tuntuu, että siihen ei ollut akkua, kun mä lähdin aamulla katoin, niin aha, on vilkuttanut sinistä valoa, että akku on tyhjä. Ja latasin vähän aikaa akkua, että saa akkua täyteen, en paljon kerinyt akkua en kerinyt hirveesti lataamaan GoProlle, kun se kestää niin saatanasti, kun sitä lataa. Sori vaan pahoittelen kielenkäyttöä, mutta kun se vaan se on, että se akku, se on mennyt, mä en oo koskenut mihinkään nappiin. Kun mä katson tätä GoProta, ja sitten kun mä painan tästä lähde päälle, ja mä painan tätä yhdettä painiketta, nyt tossa mennä se lähtee käsistä. Mä kautan, miksi mulla nyt lipsuu tavara käsistä. Tietyissä tilanteissa se painovoima olisi hyvä, jos sulla tavara tippuu, se jäisi leijuun ilmaan, ja sit sä voit napata sen siitä, että sulla olisi semmoinen kyky, että se, jos tavara putoaa, niin se ei putoa, sä voit itse sen pysäyttää, ja se ei putoa lattialle. Niin moni tavara, mikä on mennyt hajalle sen takia, kun on pudonnut, niin vältyttäisi siltä, että sä voisit itse sen pysäyttää just ennen kuin se tippuu vaan. Niin sit sä saat sen ilmasta kiinni, ja laitat sen takaisin, otat sen vaan ilmasta kiinni ja laitat sen takaisin pöydälle, niin se ei moni tavara olisi säästetty sillä, kun ihminen voisi pysäyttää, ettei se tippuisi maahan. Moni tavara, mikä tippuu, kun maahan on mennyt ihan säpäleiksi. Niin, mutta ei siitä sen enempää, niin toikin kauhea mämmikoura olin, kun se mennäisi lähteä käsistä. Niin. Tää ei lähde nyt päälle, kun tässä on akkuloppu. En tiedä, mikä tällä kameralla nyt on. Mikähän tällä kameralla nyt on? Ei ois tossakaan valoa missään. Silti punainen valo vilkkuu. Mikähän tällä on tällä kameralla? Tällaisia ihmesätkyjä tää saa välillä, että välillä punainen valo vilkkuu, ei nauhoita. Välillä sininen valo vilkkuu itsestään. Joo, akku tästä on akku loppu, aivan täysin akku loppu. Se on loppu, niin se on loppu ja siitä ei sen enempää, niin akku loppu tästä. Mä en tiedä mitä tää on kuvannut. Pitää ottaa selvää mitä se on kuvannut, toiko vehje. Mitä GoPro on kuvannut, otetaan siitä selvää. Joo ja kaupassa mä kyllä kävin, tässä on mun mekäsen juomapullo. Joi, kun toi yksi ei pysynyt pystyssä. Tämmösen mä join. Ja tässä on se meikäläisen herkku. En mä tiedä, onko tää herkku, mutta tämmönen nyt sitten halvin. Tää on sitten halvin mahdollinen, minkä mä ostin. Halvin mahdollinen. Denvers. En tiedä näistä Denverin laitteista, kun tätä Denverin merkki, kuinka laadukas se merkki on. Vai onko tää ihan paska? Mutta tuntuu tämä kamera, action kamera, sporttikamera, niin se on niin saatanan muovinen. Tää on niin muovinen kuin ollaan jossain, niin kevyt. Niin kevyt ja niin muovinen rakenteelta. Ja sitten tästä puuttuu vielä tästä kamerasta, kun mä tätä alustavasti vähän kattoin, niin kamerasta puuttuu tämä. Tämä puuttuu, että näitten laitteiden tämä suoja, tämmönen lappu, suojalappu, mikä tulee näitten päälle tällä, että tänne ei mene pölyä eikä paskaa, niin se puuttuu kamerasta. Tää on halvin mahdollinen action-kamera Denveriltä. Niin nyt otin testi, ostin, hommasin tämmöisen, että onko tästä mihinkään vai onko tää ihan lelu. Onko tää ihan lelu tämmönen, halvin mahdollinen. Ja mä en oikein Denverin laadusta tiedä, että Denverin laatu voi olla aika paska. Nimikin voi olla, kuuntele,
Onks tää samanlainen kuin Preko? Kuuluuks tää sinne Prekon kasti? Prekon jatke on tämä. Kun on Preko, niin Denveri perässä. Mitä Preko, niin Denveri perässä. Näinhan se menee. Että ei voi tietää, minkälainen tää on tää action-kamera sitten. Onks tää ihan levu? Onks tää mistään kotoisin, mutta ei siitä sen enempää. Tällainen iso tää on tää kotelo. Kotelo on julmetun kokonen. Saisi olla pikkusen pienempi tää kotelo, mutta tää on ihan hirveen kokonen tää kotelo tässä. Verrattuna tähän, kattokaa kuinka on paljon pienempi. Pienempi kotelo. Verrattuna tähän. On kyllä julmetun kokonen. Ja sit se on huono puoli tässä. Tässä kamerassa on huono puoli. Ei tullu sitä toista koteloa. Tässä tuli vaan tämä vesitiiviin suojakotelo, mikä on tämä. Mikä estää, että tämä on vesitiivis, niin se tuli ainoastaan, ei tullut tätä kotelua, tätä takakotelua, missä on kaksi reikää. Niin sitä ei tullut tän mukana. Pitäisikö se erikseen ostaa? Mutta ei siitä sen enempää. Näyttö on kiinni, tässä on valmiina näyttö. Näyttö on valmiina ja tosta puuttuu, toi suoja puuttuu. Onks tää joku, mikä malli tää on? Pitäisikö siinä olla tuossa suojako? Pitäisikö tuossa olla semmonen suojaläpyskä? Mut kun sitä ei tossa ole sitä suojaläpyskää, että tonne ei mennyt paskaa ja mitään. Ja tosi muovinen, tää on ihan kevyt. Muovia, muoviplastikkia. En tiedä, onko tästä mistään kotoisin, mutta sen näkee sitten, minkälaista tää kuvaa. Kuvaako tämä perunalaatua vai minkälaista laatua? Mutta ei siitä nyt sen enempää. Sitä katsotaan sitten myöhemmin. Sitä Denveriä siitä. Ja mitä rahoitukseen tulee, kuka sen ja mistä raha tulee, niin siitä ei sen enempää. Siitä ei tarvi alkaa lässyttää. Siitä asiasta. Nyt kun mä tulin pyöräilemästä ihan hetki sitten, niin huomasin vain kun olin justiin pyöräilemässä niin ja sitten mä sanon vielä, sitten kävin grillaamassa. Mulla on siitä. Tommosta on käyty grillaamassa. Tollasia kanaherkkuja on käyty grillaamassa. Mutta ei siitä sen enempää niistä herkutteluista sen enempää. Niin, ja sitten mä kävin, kun mä tulin kotiin justiin, niin huomasin, että oven taakse oli jätetty kortti. Vauhdikasta kesää, tämmönen hauska koiramäen kortti. Vauhdikasta kesää tai hauska. Tuolla hiirikin ui tuolla nurkassa. Ja tuo muutakin kesäistä toimintaa tässä. Ihan S-kortti. Kiitoksia vaan. Ja tuolla on pienet hiirulaiset, kattoo tuolla kattoo hiirulaiset siellä ja yksi oli tuo uivassa tuo nurkassa. Siellä oli yksi uivassa tuo nurkassa. Tuolla se ui. Noin. Tässä lukee, saa lukea videolla. Terve Niilo 2 ohessa. 2. Kaksi karkkia särkännimestä lisäksi. Joo, kukkosoosia ja testin tuotteita. Lähetä terveiset. Joo, terveiset Timolle ja Tuomakselle Riihimäelle lähtee terveisiä. Terveiset täältä toivotan minä. Kyllä toivotan. Tällaisessa Niilo 22:lle tällaisessa paketissa, tällaisessa isossa buketissa tuli nää
meikäläiselle tuli tähän sitten paiskas tämmösen. Aukasinko mä tän oikeastaan? Aukasin. Kiitoksia, kiitoksia. Oho, tätä mä en ole testannut. Mä en ole nähnyt tätäkään pitkään aikaa. Mä en ole tätä nähnyt pitkään aikaa. Muistan tän. En tiedä, en ole nähnyt tätä pitkään aikaan tällaista. Hitto. Mä muistan, että mä oon lasipullossa juonut tätä. En ole tollaista tölkkiä juonut. Ja sitten tääkin tulee testiin. Vitun hyvää kahvia. Voi olla, en tiedä onko hyvää. Kiitos kahvista. Ja kukkososia lisää edelleen. Sitähän mä en ostanut sitä. Mikä? Näitähän voidaan maistella keskiviikko. Nythän mulla on keskiviikon testituotteetkin kohta käsillä. Mikähän tämmönen on? Wasabi, onks näitä wasabipähkinöitä? En tiedä yhtään, mutta näitä testellaan keskiviikkona. Siinä oli keskiviikon tuotteet. Ja sitten tätä. Mässyä olisi sitten. Täällä olisi 3 pussia. 4 pussia. 1, 2, 3, 4, 5 pussia. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pussia nameja, erilaisia nameja, niin eiköhän tässä ole taas namitarpeet tyydytetty meikäläiselle. Kiitos näistä ja ihan kiitoksia lahjoittaneille. Ja nyt olin pyöräilemässä ja vähän grillaamassa tossa. Ja tommosta. Kiitos näistä nameista. Ei muuta kuin herkuttelemisiin. Kiitos vaan näistä. Niin kyllä tässä on taas mukavasti namia taas pitkäksi aikaa. Ei vedetä saman tien naamariin. Mutta ei muuta kuin iso kiitos vaan. Kyllä. Mut ei muuta kuin. Ja nää on kato vielä. Nää napipussit on vielä sinetöity. Tosta näkee, että tossa on sinettiviä, tossa on sinetti näissä napipusseissa. Kiitos nyt vaan ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. 5/5.